Joo, että en kai kuitenkaan soittanut teille pahan aikaan. No kerro. No, hieno homma, niin tosiaankin sellaisella asialla soittan kuitenkin, että ollaan oltu ihan Elisan omiin pakettiasiakkaisiin oltu yhteydessä. Kun teillähän näyttäisi olevan tuo 400 minuutin puhepaketti ton Nokian puhelimen kerran, että onhan tuo kyseinen paketti vielä käytössä sieltä päin. No pakkohan se on, kun se on mennyt siihen retkuun. Oot mennyt siihen retkuun, että te ette Joo. oikein ollut mielellään ollut sitten No tuohon... en todella. Joo, että mikä tää sitten on ollut... No kun se sovitaan se joku se minsa jutska siihen, niin sitten kun katki tulee, se on johonkin muuhun soittaa, niin sitten niin saatanan kallista. Esimerkiksi niinku tarkoitan, En minä tiedä mihinkä minä soitan, mutta mä soitan, mä silloin alussa valittelin, että miten tää voi olla, kun mulla on se fyrkkamäärä, mikä piti se turpoa aina niin perkeleesti. Että ei, tämän jälkeen on DNA aivan varmasti. Ei, tämä tästä lähettää niin mahdottoman nopeasti kuin vaan voidaan. Siis niin hirvetä kusetusta, että jos sä oot joku Elisan jätkä, niin sanoisin helvetin pahasti. Mutta kun itse on mennyt retkuun, niin on mennyt. Kaiken näköisiä retkuja myyvään, niin. Niin. Vittu teidätkin ottaisi käräjille koko saatanan sakiin. Joo. No... Oletko vielä mulle pakettia ruvennut myymään? Joo, itse asiassa kyllä. No en todellakaan osta. Sä saat hevon vittuun koko jätkä, saatana. Joo. Rupee rehellisiin töihin sinäkin, saatana. Ok. Joo. No, selvä homma. Tuliko tää nyt selväksi? No ihan hyvä. Laittakaa kaikki Elisan perkelen paskan passa. Ok. Se on Kyllä. ihan... Niin. Elää soita mulle paska, jos oot Elisa. Joo. Tuliko selväksi? Joo, kyllä tää aika selvä.